iGame Esports on suomalainen CS:GO-joukkue. Me ressataan ulkomailla, yritetään karsiutua isompiin turnauksiin ja saadaan joihinkin turnauksiin kutsuja. Ja CS on meidän päivätyö. Meillä on 5 pelaajaa ja minä toimin valmentajana joukkueessa. Mä oon Slaava Räsänen, 29-vuotias. Mä oon entinen CS-pelaaja, nykyinen valmentaja. Valmentajan roolissa nyt se ajan käyttö menee niin, että pitää olla koko ajan mukana kumminkin, kun kaikki muut pelaa. Mutta sitten myös pitää käydä läpi omien joukkueiden pelejä, pitää käydä läpi vastustajien pelejä. Pitää vähän yrittää kehittää sitä, että itse miettisi vähän uusia taktiikoita, käydä läpi niitä meidän IGL:n kanssa, Sahan kanssa. Et siinä on aika paljon hommaa, ettei se ole ihan niin yksinkertaista kuin mitä luulisi. Mä oon Eetu Saha. Mun rooli on in-game leader, eli pelin sisäinen johtaminen. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että mä mietin meille taktiikoita, mä mietin meille rooleja eri pelaajille. Sitten mä mietin kans gameplanin koko ottelulle. Yhdessä tietenkin kaikki Slaavan eli meidän valmentajan kanssa. Niin laaditaan nämä kaikki hommat valmiiksi. Ja periaatteessa koitetaan tehdä meidän pelaamisesta mahdollisimman helppoa kaikille ja sujuvaa, että se koko paketti toimii. No mä pyrin muokkaamaan mun pelityyliä vähän mun joukkuetovereiden mukaan. Eli tekemään mitä joukkueella tarvii tehdä milloinkin. Pääasiassa se on varmaan supporttaamista tai tämmöistä toimintaa, että heitellään vähän granaatteja omille ja jeesaillaan yleisesti pelissä. Lasse eli Zore on meidän AVP-pelaaja eli tarkkuuskivääripelaaja. Sitten on Saku, joka pelaa tällä hetkellä support-roolia vähän enemmän niin kuin mun kanssa. Sami pelaa lurkkeri eli semmoista yksinäistä roolia ja hoitaa vähän yksin eri juttuja. Ja sitten meillä on vielä Juho, joka pelaa Entry-Fraggeria pääasiassa. No 2004 tuli ensimmäiset kosketukset Counter-Strikein kanssa. Kaveri suositteli kyseistä peliä eli CS. Ja sitä kautta sitten päädyin kokeilemaan. Siitä sitten vähän on-off pelailua. Ja ehkä joskus 2009-2010 vähän enemmän kilpailullisesti. Ja siitä sitten jatkanut. Ammattilainen eSports-pelaaja, niin ei se ainakaan missään kohtaa silloin nuorempana ollut mulla semmoinen juttu, että mä olisin tähdännyt siihen varsinaisesti. Se vaan tässä nyt tuli, kun se kilpailu jatkui ja sitten tuli ihan ok pärjäämisiä, niin sit alkoi miettiä, että siinäkin voisi olla silleen, mitä haluaa tavoitella enemmän ja enemmän. Niin se siinä kohtaa tuli, että haluaisi tehdä sitä hommaa. Ja se mitä se nyt sit varsinaisesti on, niin se on sitä, että treenataan. Koitetaan koko ajan parantaa omaa suoritusta, parantaa joukkojen suoritusta. Vuonna 1999 mä olin tuolla Virossa vähän käymässä ja Musta tori vai mikä se nyt olikaan, niin sieltä niin ostin sitten Half-Lifein itselleni innossani, kun mulla oli semmoinen 166 MHz tietokone. Sitten mä innostuin siitä pelistä aika paljon ja joskus 2000 vuonna mun yksi hyvä ystävä pelasi sitä ja näytti mulle, että tuohon kokeile tätä. Ja sitten pelaili sen luona siinä ja innostuin vähän enemmän ja pyysin mun tätiä sitten ostamaan mulle oman tietokoneen. Ja aloin sitten siitä niin aika paljon pelailemaan. 2002 vuonna mä kävin ensimmäisessä LAN-turnauksessa, oli tuolla Lahdessa. Nekin meni ihan hyvin siihen nähden, että meidän joukkueelta ei paljon silloin odotettu. Siitä se homma lähti aika hyvän nousuun, että mä pelasin 2007 taisi olla 1.6 parhaita aikoja. Me oltiin silloin aika korkealla rankingissa maailmassa, että voitettiin ihan top 5 joukkueitakin LANella. Sitten 2008-2009 peli alkoi maistua mulle itselleni aika puulle, että siinä ei tullut päivityksiä samanlaisia, mitä nyt niin CSGOssa tulee. Se ei enää oikeastaan kiinnostanut sen. Sitten mä päätin, että mä lopetin sen pelaamisen 3 vuodeksi. Pelasin vähän WoWia siinä välissä. 3 vuotta hurattiin aika nopeasti. Ja sitten tuli tää Go, niin mä ajattelin, että voisi aloittaa pelaajasta. Aluksi mä aloin pelaa sitä ihan huvikseni vanhojen kavereiden kanssa. Sitten pikkuhiljaa homma alkoi kehittyä siihen, että pelikin kehittyi niin paljon. Niin mä aloin miettiä, että pitäisikö sitä sitten kokeilla, että jos vielä irtoisi vähän. Kasasin taas siinä niin
yhden joukkueen ja niiden kanssa pelasin jonkin verran. Ja sitten sain kutsun. Saha tuli kysyä multa yhden turnauksen jälkeen, missä me pelattiin niitä vastaan tuolla Oulussa, että kiinnostaisiko mua mennä siihen joukkueeseen. Niin, se oli paras vaihtoehto mulle. Että mä näin niissäkin aika paljon potentiaalia, että ne oli aika uusia pelaajia, mutta nousevia kumminkin. Että siellä oli pojilla sen verran potentiaalia, että se oli aika kiva idea mulle. Mä pelasin joukkueen kanssa 14 kuukautta yhdessä, jonka jälkeen me tarvittiin vähän uutta vertaa ja uutta virtaa meidän joukkueeseen. Meidän peli alkoi mennä vähän liian staattiseksi ja homma ei rullannut sitten eteenpäin, että me pysyttiin oikeastaan paikalla siinä, niin ettei tullut semmoista nousua eikä laskua. Me ollaan mietitty, aika moni joukkue käyttää valmentajia. Se on aika hyvä juttu, että saa sen 6. henkilön sinne niin tarkistaa hommaa, koska kun pelataan joukkueella otteluita, harjoitusotteluita tai virallisia otteluita, niin varsinkin harjoitusottelut on semmosia, mitä ei pääse sitten katsomaan uudestaan. Niistä ei ole mitään niin kuin videopätkiä, että ne on vähän oman muistin mukaan. Niin siinä olisi hyvä katsoa semmoinen, että siellä olisi valmentaja, joka näkee sen tilanteen. Sekä ei tietenkään kaikkea näe, mutta kumminkin paljon enemmän kuin se, että on vain 5 pelaajaa. Se oli aika semmoinen helppo ratkaisu periaatteessa meille, että mä siirryin sitten valmentajaksi siitä niin, ja otetaan mun tilalle siihen niin vähän nuorempi kaveri, joka sitten ounaa vähän enemmän. Tai vähemmän, mutta kumminkin. Normaali päivä turnauksessa alkaa tietenkin heräämisellä. Ihan ensimmäinen asia, mitä pitää tehdä, on pitää huolta, että kaikki herää ajallaan. Ettei siellä on nukkumatta, ettei me myöhästytä, että me saadaan syötyä aamupala. Sen jälkeen mennään turnauspaikalle. Aloitetaan siinä sitten lämmittelemään yleensä. Jatkuu sillä, että mennään meidän vastustajan kanssa katsomaan nämä kartat läpi, että mitä pelataan. Ja sen jälkeen siirrytään sinne serverille ja sitten jatketaan joko seuraavaan otteluun tai aikataulun mukaan. Vinkki aloitteleville pelaajille olisi varmaan se, että keskittyy vaan siihen itsensä kehittämiseen ja koittaa pelata paljon, koska ei ole mitään oikoteita. Se vaatii sen panostamisen. Ei siinä hirveästi ole muuta. Faneille terveisiä, että jatkakaa seuraamista ja pysykää faneina.